Sami hyppää kyytiin. Miksi valita just meikä? No, pähkinänkuoressa mun löytyy ammattitaitoa. Kokemusta on kaikennäköisistä videohommista, niin TV-mainoksista ja somemarkkinointiin. Olen ollut töissä useassa markkinointifirmassa sekä videofirmassa. Olen valmistunut medianomiksi erikoistumisena videopuoli. Viime vuonna nyt mä olen hakemassa töitä Helsingistä. Meikä leikkaa, kuvaa, teen grafiikkaa, kaikkea mahdollista mainitaavan väliltä. Mä olen tottunut käyttää paljon erilaista kalustoa, erilaisia kameroita. Osaamista löytyy eri ohjelmista, esimerkiksi Premiere, After Effects, kaikki Illustratoria, Auditionia, Photoshopi hoituu. Vahvuudeksi täytyy mainita luovuus. Mä haluan tehdä erilaisia ratkaisuja, mielenkiintoisia valintoja, että saadaan mahdollisimman hyvää lopputulos aikaiseksi. Mä tulen hyvin toimeen ihmisten kanssa. Mä tykkään olla ihmisten seurassa, tykkään työskennellä eräästi ihmisten kanssa. Kuvailisin itseäni aika ihmisläheiseksi henkilöksi. Mä enkä oikeastaan aina halunnut ottaa kaikista mahdollisuuksista kaiken irti, mitä mulle annetaan. Eli oikeastaan surkein juttu on se, että joutuu katumaan jotain, mitä ei tehnyt. Siinä oli muutama pointti, minkä takia kannattaa palkata meikäläinen. Toivottavasti sä jonkinlaisen kuvan, että millainen henkilö mä oon. Ja toivottavasti nähdään sitten töissä. Kiitos!